Hei vaan kaikki katsojat ja tervetuloa jälleen Videosäkki-ohjelman pariin. Tänään on jälleen kerran laatikko tuossa mun vieressä ja siinä on semmonen läjä filmejä, mitkä on saapunut mulle postin kautta tai muuta kautta ja käydään ne läpi, että mitä on saapunut tossa. Mutta sitä ennen kuin aletaan perkaamaan tämänkertaista laatikkoa, niin kerrotaanpa sillain, että ensi lauantaina käydään läpi vähän suomalaisia barbaarifilmejä. Tarkoitan siis niin kuin Suomessa julkaistuja barbaarifilmejä VHS:llä. Enpä tiedä sitten, onko DVD:tä. En osaa vielä sanoa, koska en todellakaan ole nauhoittanut vielä sitä jaksoa. Ja just vasta keksin tämän aiheen tässä niin kuin tätä nauhoittaessa, koska nauhoitan näitä yhteen könttään. Niin mä ajattelin, mitähän mä teen, en mä tiedä. Heitetään barbaarit vaikka, koska barbaareistahan kaikki tykkää. Ai saatana, mä ainakin tykkään. Mutta katsotaan seuraavassa jaksossa vähän lauantaina sitten barbaarifilmiä. Eli kannattaa tilata tämä kanava sitten, että ei missään näitä uusia videoita. Ja kannattaa tilata myös nämä muistutukset siitä hälytyskelloa painamasta. Koska sitten te tiedätte sitten aina, kun uusi filmi tulee. Tai uusi video, miten te nyt haluatte sen ottaa. All right. Aletaanpa sitten hommi. Mutta hei, sitä ennen vielä piti sanoa tästä, niin kun mulla on myös se englanninkielinen kanava. Jos te et ole vielä kattonut Dolemite-video, niin mulla on tässä linkki tuossa alhaalla, tuossa kuvaustekstikentässä on linkki Dolemite-video, ja mä pistän sen johonkin tähän ruutuunkin kanssa sitten. Menkää kattoon Dolemite, niin ja tilakkaa se ulkomaankielinenkin kanava sitten, englanninkielinen kanava, että niin kun saatte sitten nekin uudet videot sitten sieltä. Mutta nyt mennään unboxaamaan. Oi, nyt vahvasti alku, malauta. Jos tää ei oo homofilmi, niin ei sitten mikään. Niinku. Tää näyttää ihan homoeroottiselta actionfilmiltä. Niinku siis Bolo Jeng ja Billy Blanks, TC2000. Eli kyseessähän on Mattias Hues ja Harry Mock näyttelee tässä, ja Jalal Merhi on tässä tosiaan. Ja TJ Scott on ohjannut. Ei ole PM Entertainment, tää on Shapiro Clickenhouse Entertainment. Eli te tiedätte, se on toi James Clickenhousein lafka. Eli Exterminator-ohjaaja lafka. Ja tää on hollanninkielinen kasetti sitten tässä, tai hollanniksi tekstitys, englanniksi puhe. Ja tää on tämmönen futuristinen action-filmi tosiaan, missä on kickboxer Billy Blanks näyttelee kovaa jätkää. Semmoista robotti, ja sillä on tämmönen robottipari tässä. Mä en oikeesti katoin tän leffa ja en mä tiedä, siis kansialto ehkä odottaa parempaa. Tää oli ehkä jokseenkin vähän keskinkertainen, no joo. Siis oon nähnyt parempiakin, mutta niinku ihan ok potkunyrkkeilyviihdettä kyllä on tämä leffa. Ja tätä ei ole Suomessa julkaistu ollenkaan, ei edes Bellevue tai sen Scanboxin DVD:nä, että siinä mielessä erikoinen tapaus, koska tää on just sen tyylinen filmi, mikä olisi voinut kyllä niin kuin tulla Bellevuena ulos, mutta ei vaan ole. Mutta ihan hyvä filmi, jos te ette nähdä TC2000, niin tämän genren ystäville voin sitä kyllä suositella, mutta niin kuin, ehkä niin kuin, jos ei ole vihkiytynyt tähän tämmöiseen ysärin low budget actioniin, niin cyber actioni hommiin, niin ehkä sitten ei kannata tätäkään kyllä ehkä välttämättä katsoa kyllä, koska niin kuin se vaatii. Se on niin sanotusti acquired taste, tämä filmi. Mutta minä tykkäsin kyllä. Sitten meillä on Science Fictionia 90-luvulta Invisible näkymättömissä. Yllättävän harvinainen kasetti. Paramount Sick Video julkaisu. Ja 79 minuuttia on kesto, ja tiedemies Benjamin Knightin unelma muuttuu pelottavan todeksi epäonnistuneen laboratoriokokeen seurauksena, hänestä tulee näkymätön. Eli vähän niin kuin tämmönen uuden ajan tulkinta tästä Invisible Manista, ja yhdistetty vähän niin kuin action-filmiä ja toiminta, jännitysfilmiä tähän sitten, että en ole nähnyt, mutta niin kuin, siis tää oli pitkään mun hankintalistalla kyllä, koska niin kuin, tässä on mun mielestä hieno kansi, ja nää on jostain syystä niin kuin, käynyt tosi harvinaisiksi nää tämmöitteet 90-luvun action hommat kyllä. Action science fiction hommat, että se on yksi semmoinen genre, mikä on meikäläisen yksi heikkouksia kyllä, että täytyy niistä ehkä joskus enemmänkin puhua sitten. Jee, sitten mulla on DVD. Tää oli tuolta viidentäinen filmi Divarista. Eli kuten huomaatte, Michael Biehn Terminator-tuhoajasta siinä ja Roy Schneider Tappoja haista.
Chain of Command, sormi liipasemalla. Mä oon muuten aivan varma, että Roy Schneider ja Michael Biehn, ne on tässä ihan pienessä roolissa. Toivottavasti olen väärässä, siis en ole kattonut. Mutta siis tusina toimintaa näyttää tämä olevan kyllä, että no ei siinä mitään vikaa ole. Kyllähän näitä nyt ihan huvikseen katselee, mutta ei nyt mikään erikoinen filmi, missä kannattaisi ohjelmasta puhua. Tässä ohjelmassa puhua sen yhtään enempää, mutta näytihän nyt, että tuommoista on tullut. Ja tässä on samaa sarjaa, Stealth Fighters, Scanbox. Nämä on muuten yllättävän samanlaiset julkaisut kyllä. Scanbox ja Chain of Command, ettei olisi niinku ihan samaan aikaan julkaistukin vielä. Joo, hei, se piti sanoa, että näissä kummassakin huomaatte, tässä on toi K16 leima, eli se tarkoittaa sitä, että nämä on ihan noita DVD:n alkuajoilta sitten. Eli 2001 vaihtui tämä elokuvatarkastuslaki Suomessa, ja samaa sitten vaihtui tämä niinku leiman tyyppi. Eli jos näette tämän tyylisen leiman, niin se tarkoittaa sitä, että se on julkaistu ennen vuotta 2001. Että niinku, kyllähän näillä sitten alkaa olla jo aika paljon ikää sitten näillä kahdella DVD:llä, että niinku, no, 20 vuotta. Että niin, se aika kuluu kyllä. Mun mielestä niin kuin DVD tuli niin kuin ihan eilen, niin kuin, tiedätkö, se oli ihan uusi keksintö vasta, niin kuin, mutta no, ehkä se kertoo jotain musta enemmän. Olen vanha paska, yritän sanoa sitä. Never Say Die, Frank Sagarina, Billy Draco, nonni. Ja nyt ollaankin siirtynyt jo 2001 vuoden jälkeen, eli Scanboxin julkaisu ja tää, no, action-filmi taas näyttää olevan. Ja tuota, no niin. Nuu Image, joo, se on tää Richard Pepin ja Josef Merhi, niin tota noin, meniköhän ne väärinpäin noin nimet. Mutta niin kuin se vähän niin kuin kilpailija, tämä Nuu Image, ne tekee hyvin samankaltaista tavaraa kyllä sitten. Mutta eihän tätä voi sanoa paskaks millään, koska tässä on Frank Zagarino suoraan tosta Project... Mikä se on nyt? Project Shadow Chaser. Ja Billy Draco ties kuinka monesta esimerkiksi Golan Globus-tuotannosta kyllä. Että tää on pakostikin oltava laatukamaa. Miltäs vuodelta tää filmi? 93. No niin, ui. Se on kyllä taatusti voittamatonta tavaraa. Ai! Robottien sota. Yes. Eli Full Moon julkaisu. Ja nää on... Nykyään on tosi harvinaisia nämä VHS:t, eli tosi harvinainen, riippuu vähän leffasta. Mutta Robottien sotaa en ole kyllä niin kuin liikkeellä paljon vaskaakaan nähnyt. Ja hei, enkä yhtään ihmettele. Siis kansi puhuu puolesta. Vittu, kuinka siisti kansi. Ensin oli Robot Jocks, ja sitten alkoi Robottien sota. No ne. Metalli vastaan metallia, isku vasten iskua, voimaa. Kädet ojentuvat eteenpäin, ottavat kiinni ja puristavat. Sähköiset laaserit valaisevat taivaan ja metalliset raudanpalaset irtoilevat. Metallisten jättiläisten viimeinen taistelu alkaa, kun viimeinen maanpäällinen megarobotti MRAS 2 siepataan. Sen valtavat voimat uhataan päästä irti Itäisen liiton ihmistä vastaan. On olemassa vain yksi mahdollisuus estää hyökkäys. On vain yksi, joka pystyy pysäyttämään MRAS 2. Ja se on kaupungin alle kätketty Mega 1 robotti. Ohjaajan Don Mitchell Ball ja hänen insinöörinsä James Stanley ja mukana kuluvan arkeologin Barbara Crampton. Oho, Barbara Crampton reanimaattorista. Tehtävä on ottaa Mega 1 käyttöön ja palauttaa rauha maahan. Selviytyykö Mega 1 uuden robotin hyökkäyksestä ja sen superhienosta tekniikasta? Mahtava taistelu on alkavassa. Aivan sikahyvä takakansiteksti. Albert Pan, eli Full Moonin tuotantoa kyllä. Ja siis tosiaan Robot Joksihan on kaikille tuttu, eikö vaan? Niin tää on sen ilmeisesti vähän epäsuora jatko-osa. Vai olikohan se Crash and Burn? Se taisi olla kans jotain sukua Robot Joks-sarjalle. Mun täytyy jossain vaiheessa ottaa se tosiaan spesiaali, se Full Moon Suomessa. Kunhan mä vaan saan nää loputkin Full Moonit. No, voi olla, että mä en ihan kaikkia saa, mutta anyway, yritys on ainakin kova. Sitten... Oi, mikäs helvetti tää on? UK-kasetti. Craig Hill. Patty Shepard. Survivors of the Last Race. The fight for survival has begun. Noni, tässä on kansi ainakin kohdalleen. Kohdallaan. Tää oli joku ihmeellinen niinku toko, niinku, olis tää joku espanjalainen filmi, kun mä kaappasin tää. The United States in the near future, the earth has been devastated by a nuclear war and a group of people are trapped until the radioactivity disappears.
eli ydinsodan jälkeinen filmi, mutta tämä kyllä näytti paljon vanhemmalta kuin esimerkiksi Mad Max, eli tämä oli muistaakseni 70-luvulta tai jotain, että ehdottomasti mielenkiintoinen filmi, mikä tarvii kyllä jossain vaiheessa varmasti katsella. Ja hieno kansi, on kyllä ihan sikahieno kansi, check it out. Ui. Ja sitten meillä on joku tämmönen pussukka. Mitäs täällä? Oi, Killing American Style. Oi, saatana. Ja hei. From the director of Samurai Cop. Mullahan on tässä Samurai Cop. Oi. Tässä on niinku tässä on kulttuuria parhaimmillaan kyllä. Eli tämän mä oon nähnyt jo monta kertaa Samurai Cop, mutta Killing American Stylea en ikinä. Ja Hollywood Cop on saman ohjaajan kanssa. Mutta tämäkin on usein kerran, tämäkin on tosi heikko, mutta tosiaan niin kuin Killing American Style oli pakko tilata sitten Amazonilta, koska niin kuin, tämän minä haluan nähdä, ja kuten huomaatte, se on vielä muovissa, niin tätä nauhoittaessa en valitettavasti voi kertoa teille tästä elokuvasta sen enempää, koska en ole sitä katsonut, mutta come on, hei, mikä se ohjaajani oli? Amir Shervan. Amir Shervanin leffa, mitä en ole nähnyt, niin hei, voiko olla niin kuin enemmän elokuvaa, mitä niin kuin, tai siis elokuvaa, jota odottaisit enemmän. Mieti, kysy, menepä peilin eteen ja kysy itseltäsi nämä kysymys. Varmaan moni teistä sanoo, että kyllä voisi olla, mutta minä en. Ja sitten Abominable MVD Rewind Collector, Some Things Are Better Left Unfound. Special Collectors Edition Blu-ray. Tää on tätä hauskaa sarjaa. Mä tykkään tästä MVD Rewind Collectionista. Näissä on tämmönen slipari päällä. Ja nää näyttää vähän niinku tämmönen videovuokraama tyyli. On kyllä jotenkin hieno. Ja tässä näkyy olevan toi, oliks tässä Lance Henriksen vai joku tuttu näyttelijä tässä? Niin oli Jeffrey Combs, ei Lance Henriksen. Ei, on siinä Lance Henriksen, joo. No mutta tää on joku tämmönen Bigfoot-elokuva. En oo tätäkään nähnyt. Tää on oikeastaan aika uusi, tää on 2005 vuodelta, tää on yllättävän uusi tähän ohjelmaan, mutta hei, menköön nyt. Tän mä ostin tuota Facebookista, koska jollain oli se myynnissä tuolla harvinaisten leffojen myyntipalstalla pikkurahalla, niin mä ostin sen sitten pois. Näyttää hyvältä kyllä, ja ihan minttikuntoinen kappale kyllä. Että niin kun, tätäkin odotan kyllä ehdottomasti innolla kyllä tätä pakettia sitten. Joo, sitten. Mitäs täällä oli? Night Terror, Tobe Hooper, Cannon Group tuotantoa. Eli no Cannonin julkaisema Warner Home Video filmi. en mä en ole nähnyt tätä. Kansi on jotenkin, no tässä on ideaa, mutta jotenkin tää tämmönen valokuvahomma, niin jotenkin se on ei ole kauhean houkutteleva kyllä, mutta niinku joo, mies jolta tulee jolla on suut niinku silmien tilalla ja sieltä tulee käärmeitä, niin onhan se ihan hieno. Mutta joo, en ole nähnyt. Kertokaa mulle, onko se hyvä. Kannattaako sitä katsoa? Ja onko toi leikattu? En mä usko, että toi on leikattu, mutta kertokaa. Kertokaa, jos tiedätte paremmin. Sitten täällä on hei vielä lisää. Tässä oli pari tuolta filmiaitasta. Nirvana ja US Seals 2. Search, Destroy, Defend. No, nää on. Tääkin on taas tätä. Tää on tätä DVDn alkuajan kamaa. Saattaa mä oon jopa katsellut tän Nirvanan joskus kyllä. Että tällä ei kai liene mitään tekemistä bändin kanssa, mutta niin kun, siinä on Christopher Lambert siinä sitten, niin ei se kyllä ikinä huonoa povaa kyllä se mies. Super Sacki. Oi, The Hills Have Eyes, Wes Craveni. Elikkä. Tässä on tuus nyt saatanaan sieltä. Tässä on tosiaan Arrow Videon hieno paketti Wes Cravenin klassisesta kauhufilmistä. Ensinnäkin meillä on täällä tää juliste. Kyllä. Hieno poster, kaksipuolinen alkuperäinen kansitaide on siinä. Miten musta tuntuu, että mä oon näyttänyt tätä jo tässä ohjelmassa? Ei, se oli se kakkonen. Toivottavasti ei tuplastettu tätä, mutta joo, sitten tässä on tää uusi kansitaide, mikä
Ehkä se näkyy paremmin täällä puolella. Eli näin. Ja näin. Siinä on julkkari. Sitten täällä on tuttuun Arrow Limited Editionin tyyliin, niin täällä on tää tämmönen bukletti. Paljon kuvitusta ja tietoa leffasta. Ja aika raju filmi. Kyllähän tää on siis tämmönen vähän niinku Texas Chainsaw Massacre jalanjäljestä tehty tota noin, no, ei tää nyt varsinaisesti ehkä slasher-filmi on, mutta niinku tämmönen hyvin Texas Chainsaw Massacre-tyylinen kauhufilmi. Ja tosiaan niin, oi, täällä on tämmösiä hienoja postikortteja sitten, että niitäkin löytyy sitten. Tai aula, lobbycard se vai mikä näissä. Mikä näitten homma? Ei, tässähän on hieno. Tää olisi hieno julisteena tää. Niin kuin. No, aika julma kuva, tiedäkö. Naisen suussa on pistooli ja tota noin. Ei oo karmeita. Mutta joo, tosiaan oli Suomessa kielletty pitkään tää leffa, kunnes sitten tuli Future-filmin toi VHS tuli leikkaamaton K16 kasetti tuli sitten 90-luvun alussa ja silloin se pääsi sensuurista Suomessakin. Ja tosiaan niin oon nähnyt sen monesti ja kyllä se aina aika hyvä on. Aika semmoista alkukantaista eläimellistä raivoa se filmi täynnä, että niin kun jos ette ole nähnyt, niin suosittelen ehdottomasti katsomaan. Siitä löytyy helposti kyllä toi suomalainen DVD varmasti, se julkaistiin Wes Craven Collection. Vai löytyykö sitäkään enää helposti enää suomalaista DVDtä, koska niin kun, niin, en mä ainakaan, ei se nyt, ei yleensäkään tuota Wes Cravenista punakantista sitä tuota Wes Craven Collection, ei niitä nyt vaivaksi asti kyllä myytävänä näy, että mikä lienee tilanne nykyään, en tiedä, enpä tiedä. Mutta hei, taas oli Blu-ray jätetty viimeiseksi, semmoset oli tällä kertaa, toivottavasti nautitte ja toivottavasti tulette sen lauantaina katsomaan vähän barbaarifilmejä ja toivottavasti menette katsomaan myös Dolemite-videoja, tilaatte englanninkielisen Videotalk-kanavan, koska tää on hauskaa puuhaa, mä tykkään höpötellä teille kameralle, kameran välityksellä näistä kaikista videoista, mitä nyt sattuu tulemaan aika paljonkin näitä, niin miksi ei samalla sitten juttelisi tällä lailla sitten teidän kanssa. Kertokaa kommentteja, mitä te olette mieltä ja heittäkää vaikka aiheita, jos on jotain mielessä, mitä te haluaisitte, että mistä mä puhuisin tai joku muita kysymyksiä tai jotain semmosia, niin pistäkää sinne kommenttikenttään ja niitä mä kyllä aina lueskelen ja vastailen parhaani mukaan sitten, että semmosia. Yes! Oi. No niin, meikä menee. Nyt mä en enää tänään kyllä enää unboxaile enää yhtä, vaikka tossa on vielä matskua, mutta nyt meikä menee kyllä nytten tota noin katsomaan vaikka jotain leffaa tai tekemään jotain muuta. Jotain muuta kuin tätä. Kiitos. Moro. Rewind it.